Varmuuden vuoksi vielä yhden asian tähän, että minä en saa henkilökohtaisesti yhtään mitään näistä myytävistä tuotteista. Mä en omista mitään, mä en ole minkään firman palveluksessa, en omista minkään firman osakkeita, en kuulu hallitukseen. Kaikki on ihan kokonaan minulta pois. Ja teen tätä hommaa vaan sen takia, että tämä on ollut mun elämän työ, niin mä olen tätä tehnyt 30 vuotta ja mielelläni käyn kertomassa näistä asioista kaikille, joita nämä asiat kiinnostavat. No niin, nyt pidetään se 15 minuutin tauko. Kiitoksia.